Se, mikä motivoi ihmisiä työpaikalla ja tiimeissä, perustuu itse asiassa viiteen pilariin. Tämä on siis psykologian akatemian tutkimuksen mukaan. Tämä ei ole jotain, mitä mä oon keksinyt, vaan meillä on viisi pilaria, jotka draivaa sitä, että miten ihmiset on motivoituneita työpaikalla. Meillä on merkitys, koetaanko me työ merkitykselliseksi. Meillä on autonomia, että me saadaan itse vaikuttaa siihen, milloin ja miten me tehdään meidän työ. Meillä on kasvu. Eli se, että me yksilönä jatkuvasti opitaan uutta, kehitytään ja niin edelleen. Meillä on impakti, se, että se mitä me tehdään meidän työssä oikeasti saa jotain aikaan. Ja meillä on yhteys. Eli se, että me ollaan kuitenkin laumaeläimiä, se, että me koetaan yhteyttä, niin on valtavan tärkeää. Parhaat tiimit on systemaattisesti ottanut nämä viisi elementtiä osaksi heidän arkikäytäntöjä. Ja parhaat tiimit on myös ottanut sellaisia toimintatapoja käyttöön, mitkä jatkuvasti edesauttaa ja kasvattaa näitä teemoja. Esimerkiksi Googlella tehtiin 4 vuoden mittainen tutkimus, missä yritettiin ymmärtää, että mikä tekee Googlen parhaimmista tiimeistä niin menestyneitä. Ja löytyi tämmöinen konsepti kuin psykologinen turvallisuus, mikä korreloi eniten tiimin menestyksen kanssa. Psykologinen turvallisuus tarkoittaa sitä, että joka ikinen ihminen saa olla oma itsensä, saa ottaa riskejä, saa onnistua, epäonnistua ja niin edelleen. Ja tämä aidosti kasvattaa näitä 5 elementtejä, mistä mä puhuin. Eli tämä on jälleen yksi teema, mikä on lähellä mun sydäntä. Ja jos tästä haluatte kuulla lisää, niin mielelläni tuun siitä kertomaan.